Aki Orava tänään vastassa Pattio ja urheilijat. Minkälainen joukkue sieltä tulee? Keltamusta. Tuota noin. Sama vanha kärkihän siellä suurin piirtein on kuin aikaisemminkin, että kivenkovat viisi ensimmäistä miestä. Mutta sitten ehkä se loppuosasto ei ole ihan sisäpelissä ainakaan ihan samaa kaliberia ainakaan minun papereissa. Että siihen keulaan, kun saadaan lyötyä kiilaa yhteen just toiseenkin kohtaan, niin ollaan sitten aika vahvoilla varmaan. Että ulkonahan se on kuitenkin ihan Topi Kososen johdolla ihan perushyvä joukkue, että siinä ei niin kuin mitään. Että hyvät mahdollisuudet on meillä voittoa, mutta taas sitä typeröjä ei saada. Tiukka matka.